Tervetuloa hengittelemään ja lepäämään kanssani. Tätä lyhyttä harjoitusta voit tehdä niin usein päivässä kuin mikä tuntuu hyvältä. Ja ihan ensimmäiseksi tarkasta, että sinun istuma-asentosi on sellainen, että jalkapohjat ovat tukevasti lattiassa. Lantio on pystyasennossa ja anna selkäsi ojentuu niin, että päälaki kurottaa korkealle. Rentouta kuitenkin hartiat. Ja toki voit tehdä tämän myös seisoma-asennossa. Ja tietenkin, jos joskus on niin väsynyt, että haluaa mieluiten ihan vaan selinmakuulla tehdä tämän, tee vaan selinmakuulla ja voit silloinkin pitää jalat koukussa, jalkapohjat lattiassa. Viedään ajatukset, huomio omaan hengitykseen ihan sellaisen liikkeeseen, mitä se luonnollisesti tällä hetkellä aaltoilee. Helpottaaksesi sitä voit sulkea silmät. On helpompi keskittyä oman hengityksen liikkeeseen. Pyritään hengittämään nenän kautta sisään ja ulos. Jos joskus on nenä niin tukossa, että on hengitettävä suun kautta, niin sitten tee niin. Hyvä, olet varmasti löytänyt oman hengityksesi liikkeen. Tuo kämmenet hellästi vatsan päälle ja aloitetaan hengittämään sellaista hengitystä, missä sisään hengityksessä aluksi oikein pullistat vatsan ja ulos hengityksessä lopuksi vielä annat vatsan vähän käsien avulla työntyä sisälle. Herätetään hetki vatsan liike. Ja siirrä toinen käsi rintalastan päälle. Siirrytään täydelliseen joogahengitykseen, jota myös kolmiosaiseksi hengitykseksi kutsutaan Dirga Swasam. Kun aloitat sisäänhengityksen, anna vatsa pullistuu, täyttyy ensin. Sen jälkeen ilma nousee täyttämään käsien välisen alueen, alarintakehän ja kyljetkin leviää. Ja lopuksi ylärintakehä, niin että solisluutkin nousee. Uloshengitys, jonka tee oikein hitaasti, niin anna uloshengityksessä. Ensin tyhjenee ylärintakehä, alarintakehä eli käsien välinen alue ja lopuksi vatsa. Jatka tätä oman hitaan ja syvän hengityksen tahdissa. Tunne, että siinä nämä 3 aluetta täyttyy alhaalta ylöspäin ja tyhjenee ylhäältä alaspäin. Ohjaa lempeästi. Seuraavan kerran, kun hengität hitaasti ulos, tuo kämmenet reisillesi. Jää istumaan hiljaa ja anna hengitys muuttuu taas luonnolliseksi hengitykseksi. Tämän minuutin hiljaisuuden ajan tarkkaile hengityksesi liikettä
Anna se nyt tapahtuu juuri niin kuin se tapahtuu. Ei tarvitse säätää hengityksen pituutta eikä mitään. Mutta pidä huomio minuutin ajan hengityksessäsi. Ja jos huomaat, että ajatukset menivät muualle, tuo takaisin oman hengityksen liikkeen huomioimiseen. Minuutti alkaa nyt. Hienoa. Voit ehkä huomioida, kuinka tämä hengitysharjoitus ja hetken hiljaisuudessa olo palauttaa, voimaannuttaa ja lopulta virkistää. Hengitä nyt vielä oikein syvään sisään henkeä ja ulos hengitys hitaasti, jonka avulla jätetään hellät jäähyväiset tälle rauhoittumishetkelle. Tervetuloa yhä uudelleen ja uudelleen harjoittamaan tätä kanssani. Kiitos ja hyvää päivän jatkoa.